No Mikael Broiden toimistolta terve. Tänään katsotaan tarkemmin, miltä tämä meidän suosituin reppu näyttää. Tää on tosiaan meidän pieni ensiapureppu. Hintaa löytyy karvaalle 80. Saa tosiaan täytteillä meidän valitsemilla tuotteilla tai sitten saa itse täyttää ja ostaa tyhjänä tämän repun. Tämähän saa näppärästi tänne selkää heitettyä. Normaalisti saa säädettyä edestä oikein kokoiseksi kantajalle. Löytyy rintakiinnitykset ja lantiokiinnitykset, että pysyy mukana kovemmassakin menossa. Jokaisessa vetoketjussa on käyttöön helpottavat elastiset vetimet. Pohjasta löytyy vettä hylkivä tämmöinen kumipohja ja sitten tämmöiset liukuesteet. Repusta löytyy monenlaista taskua. Molemmista sivuista löytyy pitkät sivutaskut. Löytyy päällitasku ja sitten löytyy myös toi iso päätasku niin sanotusti tuolta. Tosiaan päällitasku. Päällitasku sieltä löytyy kuminauhoja, saakynää, saksia, mitä liian varusteita ikin tarviikaan, niin näppärästi helposti saataville siihen kiinni. Sivutaskut, pitkät sivutaskut molemmilla puolella. Mahtuu vesipulloa, mahtuu mitä ikinä sinne tarviikaan sitten laittaa, tilavat pitkät taskut. Sitten tosiaan päätasku. Päätaskun sisältä löytyy yhteensä 5 kappaletta pienempiä repun jakajia, mihin saa sitten jaada omat tavarat niin kuin itse tykkää. Nämä on irrotettavia, täysin muokattavissa. Ja täältä repusta löytyy tosiaan myös kuminauha, mihin saa taas kiinni mitä ikinä tarviikaan. Tosiaan jokaisessa näissä irrotettavissa taskuissa on läpinäkyvä kansi, mitkä on kaikki helposti, nopeasti nähtävillä ja saatavilla, niin jokainen, joka repun avaa, niin heti näkee, että mitä on missäkin. Tosiaan nämä 5 taskua, mitä tuossa äsken näytin, niin on ne, mitkä tulee aina repun mukana, mutta jos tarvitsee, niin meidän kautta pystyy myös tilata erilaisia taskuja. Löytyy tämmöisiä umpinaisia, kahvallisia, löytyy näitä samoja, samankokoisia, mutta jos haluaa vaikka kaikki sinisenä värinä, niin onnistuu meidän kautta tilata sitten erikseen. Tosiaan tämä on hirveän kätevä reppu urheiluseuralle, tapahtumiin, ensiapuryhmille, VPKille, kuka ikinä kokeekaan tarvetta. Ja näitä tosiaan saa varusteilla tai tyhjänä, niin ihan omaan makuun. Ei mitään, palataan seuraavissa tuoteesittelyssä taas asiaan.